Opettajan rooli on muuttunut tänä päivänä tiedon jakajasta yhä enemmän oppimisen ohjaajaksi ja opettaja tarvitsee työssään coachin ja mentorin ja tuutorin taitoja. Voidakseen ohjata opiskelijoita mahdollisimman henkilökohtaisesti ja räätälöidä sitä ohjaustaan tilanteisiin sopivaksi, oikea-aikaiseksi, sikäli kun se on mahdollista. Eli tärkeää on, että ohjausta on saatavilla tarpeen mukaan koko oppimisprosessin ajan, mutta erityisesti sen kriittisissä kohdissa, että oppija pääsee eteenpäin ja oppiminen mahdollistuu, ettei jäädä tavallaan jumiin ongelmakohtiin ja esteisiin, joita on tullut vastaan. Opettajan lisäksi ohjauksessa korostetaan tänä päivänä vertaisohjausta. Se vertainen voi olla se lähellä oleva opiskelija, opiskelijaparien tavoitteellinen keskinäinen tuki on tärkeä, ryhmän antama tuki. Ja myös asiantuntevammat opiskelijat voivat tarjota ohjausta ja tukea sillä tavoin, että se on liitetty myös oppimisprosessiin, että he myös pääsevät sillä tavoin syvemmälle omassa oppimisessaan, kun he ohjaavat vertaisiaan. Monenlaista keskinäistä ohjausta ja tukea voidaan sisällyttää oppimisprosessiin, mutta myös sitten ulkopuoliset asiantuntijat ovat merkittävä taho oppimisen ohjaamisessa tänä päivänä. Ja kaiken kaikkiaan tästä voi muodostua sellainen ohjausyhteisö, jossa yhteisöllinen ohjaus tuo paljonkin lisäarvoa siihen perinteiseen tilanteeseen, missä opettaja on ollut se ainut ohjaaja. Ja palautteella on erittäin tärkeä merkitys oppimisessa, sekä opettajan palautteella että vertaisten palautteella. Ja arvokasta on, jos sitä palautetta saadaan myös asiantuntijoilta, muilta asiantuntijoilta kuin opettajalta, joka on tietysti se keskeinen asiantuntija kussakin aihealueessa. Opettajien kommentteja ohjauksesta. Vertaisten voima on oppimisen tuki ja vertaismentoroinnin mahdollisuudet, uudet informaalit ohjauksia ja mentoroinnin muodot pitäisi ottaa käyttöön. Jokaisella henkilöllä, jolla on nettiyhteys, voi tänä päivänä olla mentori tai lukuisia mentoreita tarpeen mukaan ja eri puolilta maailmaa. Ja opintojaksolla on aina yksi tai kaksi tyyppiä, jotka osaavat nähdä vähän pintaa syvemmälle ja saavat sitten muutkin mukaan ja heidän ohjausmahdollisuudet tässä hyödyntää. Ja tässä muutamia kysymyksiä tähän ohjausteemaan liittyen. Miten kehitän vertaisohjausta, eli kuinka niitä opiskelijoita kytketään toinen toistensa ohjaukseen. Miten opiskelijat motivoidaan toimimaan vertaisohjaajina ja mitkä menetelmät ja välineet, esimerkiksi sosiaalinen media, ovat tehokkaita ohjauksessa ja miten käytettyjä.